Best for soil. Vihreät lannat ja peittokasvit edut ja haitat. Hei, nimeni on Vincent ja teen paljon tutkimustyötä vihreän lannan käytöstä maaperässä kasvavien sairauksien vähentämiseksi. Siksi olen tietoinen siitä, että tällä käytännöllä on paljon etuja, mutta vain muutama haitta. Ne esitetään tässä best for soil videossa. Peittokasvusto ja vihreä lanta eivät ole erityisiä ja ne voivat vaikuttaa maaperässä samanaikaisesti kasvavien sairauksien laajaan kantamaan, koska heillä ei ole erityistä toimintatapaa, on erittäin epätodennäköistä, että patogeenit tai sukkulamadot kehittävät vastuksen näihin lähestymistapoihin. Se on luonnollinen menetelmä ja siksi laajalti hyväksytty, erityisesti kuluttajilta ja ympäristöjärjestöiltä. Vuoroviljelyssä kasvilajien vallitsevassa ryhmässä, esimerkiksi useassa kaalilajissa vihanneksen tuotantojärjestelmässä, peittokasvustot tai vihreä lantaa, voidaan käyttää kesantokasvi, joka keskeyttää tämän jakson ja siten vähentää maaperässä kasvavien sairauksien painetta. Kesantokasvi on kasvi, joka ei ole isäntä samoille sairauksille kuin pääsadon kasvit ja siksi katkaisee sairaussyklin. Saat lisätietoja tästä aiheesta Pestforsoil-videossa sadon vuoroviljelystä. Nopeasti kasvava ja syvään juurtuneita kasveja voidaan käyttää typen kiinnittämiseksi, joka on mineralisoitunut maaperään lämpimän kesä- ja syyskuukausien aikana. Tämä vähentää nitraatin uuttamista pohjaveteen talven aikana. Peittokasvusta suojelee maaperän pintaa tuulta ja sadetta vastaan, joka voimakkaasti vähentää erosion ilmaantuvuutta. Ne parantavat myös veden suodattamista, joka on erityisen käytännöllinen raskaan sateen tapauksessa. Lisäksi peittokasvuston tiheä juurijärjestelmä vakauttaa maaperää, joka on erityisen tärkeä kaltevilla alueilla. Peittävä maaperä talven aikana on oikeudellinen velvoite nimeltä viherryttäminen. Oikealla peittokasvuston valinnalla tätä velvoitetta voidaan käyttää maaperän terveydentilan parantamiseksi. Verrattuna muihin hallintamenetelmiin, kuten höyrysterilointiin tai kemikaalien käyttöön, monissa tapauksissa peittokasvuston käyttö on halvempaa. Vihreä lanta ja saaliskasvusto palauttaa helposti saatavissa olevia ravinteita maaperään. Saaliskasvusto, joka kasvaa ravinnehäviöiden ehkäisemiseksi, erityisesti nitraattihäviö, auttaa säästämään rahaa, koska siihen on sovellettava vähemmän lannoitetta seuraamaan satoon. Peittokasvuston kasvattaminen parantaa maaperän rakennetta. Syvään juurtuneet lajit, joilla on suuret paalujuuret, kuten kaalikasveilla, parantavat veden suodatusnopeutta ja siksi vähentävät sadevesihäviötä läpivalumisen kautta. Jopa nopeasti kasvava peittokasvusta tarvitsee ainakin kahden kuukauden viljelyaikaa kesällä ja paljon pidemmän ajan vuoden viileämpinä aikoina. Tänä aikana maata, joka korjataan ja myydään, ei voida käyttää viljelyyn. Tiettyjen erikoispeittokasvustojen tapauksessa, kuten kehäkukan tai erityisten lajikkeiden ja siementen saatavuus, voi olla ongelma ja se on suunniteltava etukäteen. Kun maanviljelijä kasvattaa uusia peittokasveja, kasvien tuntemuksen puute ja se, ettei ole käytettävissä oikeat kylvölaitteet, voi olla suuri rajoite sadon onnistumiseen. Joissakin maissa on olemassa rajoituksia, jotka rajoittavat vihreän lannan sisäistämistä tai sen vaikutusta heidän agronomiansa muihin aspektiin. Peittokasvusto ja vihreä lanta voi olla maaperässä kasvavien patogeenien tai sukkulamatojen isäntä, joilla on myös kyky vaikuttaa suurien satojen kasvuun vuoroviljelyssä. Sellaisissa tapauksissa ne voivat lisääntyä läsnäolon ja maaperässä kasvavien sairauksien vähentymisen sijasta. Kun peittokasvustoja ei siirretä tai sisällytetä ennen siementen muodostumista, niistä voi tulla itsestään rikkaruohoongelma, ongelma erityisesti ruoholajeista. Pestforsoil-tietokannat, jotka isännöivät ja eivät isännöi patogeenikasveja, sisältävät myös laajan kantaman peittokasvustoa ja vihreän lannan lajeja. Tämä sallii maanviljelijöille niiden lisäämisen kiinteän ja vankkaan sadon vuoroviljelyn suunnittelemiseen.